Porukkaa kaatuu. Se vajaa. Vaan niinku, no mä voin kuvata vaikka tästä. Sillä että siinä näkyy, että siinä ei pistä se vähän sillä lailla. No se on vaan, se on hyvä. Viimäisen pirtun pullon pistä. Stykka opinjolle! Työnnä se sun pirssi. No niin, Juuta. Ha. Se meni. Mitä vittu vittu? Ei tuu mitään, mä oon kai sä oot tän paikan pomoja? Joo, vihikossa! Haista nyt vittu. Ne heränny. Ei tää siis, mitä vittu ei täällä ole, olis mitään jenkää. Hei, kai sä oot tän paikan pomoja? No en tosiaan, ei mieti vaan. Vaan tää on ihan paska paikka, saatana. Vittu! No niin. Juttu tuokin on ohi. Nyt takaisin selliin ja sä alat vittuun täältä. Okei, Moke. Takaisin selliin ja sä lähet vittuun tätä vittu maasta alueen. Kuvataan aseen näkökulmasta tollain näistä. Doom. Ei se mitään. Koita nyt miten tää menee. Eikö mennä tuota ovea vastaan? Voit siinä hetkellä kannattaa lähteä taas juokseen. Katsot niinku ympärille. Voi vähän liian teen näin. Yrität tulla jotenkin elämään. Vaikka tolle. Älä oo siellä, niin mä käyn lähes sitä kautta. Kuvataan nyt tää. Vitun homolees. Noniin. Aina vaan epätoimi. Kuvataan. Homo. Hinttäri. Noniin saatana. Vitun homolees. Noniin. Heitä nyt vittu te saatana. And action. Jaa! Jos vähän luennollisempi. Toi on aika pekkaa. Jaa! Toi kai ramp. Jaa! Vittu! Menkää vaan suoraan takas. Vittu! Vittu! Se ammutaan, saatana! Vittu, sä näin myöhään rupee kuvaan! Nyt on hyvä. Nyt voisit perua. Miten se on tonne lentänyt? En mä katu, mä ammuin muuten oikeesti tosta noin. Niin joo. Niin katso. Sit
tähän mä just silloin sanoinkin sulle. Ai joo joo, tuu se heittään tästä näin. Noniin. Kato kun se heittää. Niin. Heitä tohon tuon paskan kohdalle sä. Mä sanotaan, tuu tältä puolelle. Vitut sanot, kun sä sanotaan, tuu tältä puolelle. Mitä vitun merkistellä enää on saatana? Niin. Se veri on kuitenkin jo tossa. Niin. Eikö tossa pitäisi olla tuossa auton ovella? Älä kuvaa, kun sinä on vaan 8 minuuttia. Jumalauta, heijä! Oho! Huora! Sitä kuuluu niinku vaivaa, tosi hienot ilmeet. Hyvä ensin oli. Mistä ei tule? Action. Ja Gunnars, mä maksan väksyn ja takaisin sen väksyn. Väksy. No, ai niin joo. Montahan litraa? Mm. 2,5. Niin, 2,5. Okei, okay. Koska sä saat väksyn? Ensi peri. Kaikkein hauskin kohta on, now let's hear one of those jokes, bitch. Mä pistin saatana tänään käymään. Niin missähän sä pistit tänään? Isoveljellä, vittu, kun silloin bännäri soi. Niin, mutta mitä vittu, ei sulle kumminkaan jää yhtään mitään sitä provinssia. No vittu, mä annan sen sulle ennen provinssia. Mä varmaan otan sinne 10 litraa mukaan, kun siellä saa niin vitusti ilmasta viinaa. Anna se... Ei toi ei saa ollut paha. Nyt lähti talviturkki menee. Se on ihan sairaan lämmin vesi. Hyvän asian puolesta kannattaa kastaa talvi. Nyy. Rengät on ihan pas. Nyy. Noin meni jo vähän. Tänä se vitun kusipää juta maksaa meidän molempien vitun kärsimyksestä. Heti perään vaan. And action. Noin, and. Noin, mentää nyt. Action. Vittu se kusipää mua juta maksaa. No niin, okei. Okay. Ja Antis, sinua ei tarvita sinne, niin sä voit mennä ihan hyvin vittu. No niin, add action. Vittu se kusipää jute maksaa no. Meidän molempien. And action. Vittu se kusipää jute maksaa meidän molempien kärsimyksestä. Jos on tarpeen, niin mä tapan omankin jengen. Mark. Niin. Sovittiin diilistä. Mitä vittua sä menet sopiin asioista taas? Niin. Älä nyt enää ammu. Vaiks? Mä taisin ampua toista päähän. Toista jalka. Odotellaan sitä. Ammuin toista jalkaa. Pientä huutoa. Niin ampu hei. Jiha! Nyt tupakan paikka vähän. No nyt täs saa hyvä. No niin. Ketkä on täysaski? Heitellä yks tänne. No mä jää. Nyt täs riittää. Sä oot Marka. Mä jää sun. Et sä oot tulta jos sä myy Marka. Ai ai jalka ei vielä. Kyllähän yhden voit heittää koni. Myy ihan täysaski. Vittua se on täällä suoja. Mitä helvetin mä pilejä teen? Niin. Ainoa huono puoli oli, että kaikki muut... Mitä vittua se oikein? Mitä helvetin mä pilejä teen vai?
Noni. Mä sanon. Mä en vittu. Ei, ei. Mua, ei jumala, poikien kanssa miksessä silloin 2 vuotta ei, sitten. Ei taida tehdä enää pitkään aikaan mieli kepukka. Hei naapurit, ihan tosi hei. Olkaa nyt vähän hiljempaa tänään. Eilen oli hirveä mekkala hei. Hei naapuri, ihan tosi, olkaa tänään hiljempaa. Täällä on ollut 8,5 viikkoa helvetinmoista melua, mutta tota... Hei tota, kaverit. No niin, suoraan uusistaan rekyllä. Hei naapurit, ihan tosi, täällä on ollut 8,5 viikkoa mekkalaa, tota... Mä voisin tarjota teille vaikka tästä, jos te olisitte hiljempaa vähän. Tiedättekö mulla... Eikö sun nyt pidä kuvata meitä niin. Jo? No, no kun mä katsoin tuon... Sun tarvii koko sen puhetta kuvata sillä lailla, että se tulee. No niin, action! Hei, hei naapurit, teettekö te tota... Ei mitään ilmeitä. No niin, and action! Hei naapuri, hyvä. Hei, tota... Olisitte se vähän hiljempaa, edes yhden päivän, kun meillä huomenna meidän vauvaan tota kastajaiset, niin tota... Mä oon kilosäännöllähän! Mä tapan teidän kaikki huoret! Hyvä lähde, kun tää jäi just sinne. En mä pystynyt juuri ollenkaan kuvaantaa. Hyvä moka. Saatan äijällä rinnassa yhtään mitään. Rinto oikein paljaana. Taskusta lentää verta, sitä rinnassa yhtään mitään. Muuta uutta. Mitä vittua sä repeit? No ne. Mikä sä ammut on sua edes? Noni. Tuo! Nyt kun te tapoitte Juten jengi, niin Hervanta on ihan valmis meidän vallotettavaksi. Hei! Eikö sun pitäis sanoa, että pudota se ase sitten? Mitä vittua väksy, saatana! Pudota se saatana vitun ase! Homo mulla oli kyllä suihku kotona. Mitä vittua väksy! Pudota asesi. Mitä vittua väksy? Niin, laita se nyt se... And action! Mitä vi... Noni. Action! Mitä vittua väksy? Tapetan ne! Jaa! Tapetan ne, saatana! Vittu! Kato morjes, man. No. No. Leivan 40 ihmistä. Niin. Kato moni. Sanot vaikka täällä se on. Täällähän saattaa jotain sellaista. No niin, and action. Kato, makeikin on vielä jaksossa. Niin. Me tapettiin sitten ne kaikki. Mitä vittua mä sitä?
Kato, jätkäkin on taas elossa. Taas elossa. Onks sulla erekkis? Mitä vittua taas elossa? Oota, vähän. No niin, se on kamera on päällä, äkkiä nyt siis. Tonne. No niin, action. Hiljaa nyt. And action. Väksy! Se on elossa. Väksy! Näkeri on elossa. Oliko se näkeri? No niin. Uusiks vai? Pika uusinta, no niin. And action. Väksy! Väksy! No niin, äkkiä nyt sitten, niin nopeasti kuin pystyt. Pistä pois vaan. Jätkät. No niin, oli pakko oikein. Alkaa ruveta tekemään. Se Klintti on ihan sika taloudella. And... No joo, meitä. And... And... Action! Jätkät! Mä oon aika hehkä... Jät... Miks sulla on kieli poska? No niin, and... Action! Ei mit... Atto! Ei muuta tolle sun hyvä. Pakko repiä niistä vitu hiuksista koko ajan. Toi on kyllä aika huono. Noni. Noni, mä tuun ja potkasen sitten, kuvas semmonen. Kuvas semmonen, mä... Lennä pasko! Hyvä toiminta! Ei, ja sitten vielä. Kuvataan pelkästään antaa, kun sä hakkaa teille. Katos tätä suoraan, kun tää tulee oikein. No, se saa jäädä sinne nyt. Hyvä oli. Kerkis tää pistää pöytä? En keri. No otetaan erikseen toi.